tämä ottelun kuparinen menee rikki 3 pisteen suorituksella, kun Niko Mattila pelaa siihen Stacey Davisille. Davis Hollandille. Holland vastaa Flemings. Holland löytää sieltä hyvällä syötöllä Stacey Davisin korin alta ja Davis-pelusta. Holland ei lähde heittoon. Pelaa Mattilalle. Mattila kolmosessa ja Mattila lataa siitä, saa hyvin tilaa itselleen ja laittaa kolmosen pohjaan. Siirtää Holland Dolenkille, Dolenk Mattilalle. Mattila Davisille, Davis lähtee kolmoseen ja Davis laittaa siitä rytmistä kolmosen sisään. Flemingsin huilaamaan hänen tilanneen Rikulainen. Koivisto tarjoilee siihen Lainelle, Lainen poistaa tylysti sieltä. Larderius tap tälle kaudelle. Kun Lassi Nikkarinen Flagille, Flag kolmosessa ja se on rahaa tuo Flag. Erittäin hyvä heitto. Tilanne tasoihin 22. Daniel Dolenk Mattilalle, Mattila keskustaan, lähtee floatteriin ja Niko Mattila. Holland antaa pallon siihen täpille, täp Mattilalle. Mattila menee sinne koria kohti, nostaa korkealla kaarella siitä. DJ Last Holland koria kohti, hyvä ajo Hollandilta sieltä. Tulee heittämällä Mikko Koivisto ohi. Flag pelaa siihen Hollandille. Holland keskustaan, lähtee kakkoseen. Erittäin kova liike siinä DeMarcus Hollandilta keskelle. John Koiviston toinen onnistunut, kolmonen kun Lassi Nikkarinen purjehtii sieltä. Vilpas puolustuksen läpi. Vilpas nopeasti toiseen päähän. Läster epäonnistuu kakkosessa. Läster käy siellä erittäin kuumana tuomaristolle. Tuossa oli virhesi Nokia. Nopeasti toiseen päähän DeMarcus Holland. Tulee siellä todella. Mattila lähtee haastamaan kantosta. Löytää sieltä Hopkinsin ja Hopkins tällä palloa kahdella kädellä alaspäin. Hän saa sen Nenoselta takaisin. Kantonen Nenoselle, siihen kuitenkin Hopkins väliin, Hopkins toiseen päähän ja Hopkins liitelee ja painaa palloa kahdella kädellä alaspäin. Tuo kyllä Hopkins. Hopkins Nikkariselle, Nikkarinen rauhoittaa nyt sinne Hollandille. Nikkarinen vapaana kolmassa, lähtee kolmoseen ja Lassi Nikkarinen naulaa siitä 3 pistettä sisään. Nikkarinen lähtee kolmoseen ja Nikkarinen. Illan toinen kolmonen. Ottaa siinä ennakkoluulottomasti heiton suun. Nenon lähtee vasenta kättä käyttäen sinne keskustaan. Siitä tulee kuitenkin menetys Mattila Davisille ja Davis tyylittelee sitä 2 pistettä. Stacey Davis on kyllä se kaveri. Kun Nokia tarvitsee koriin, niin pallo toimitetaan hänen kouraan. 40 sekuntia ero 3 pisteessä. Davis Hopkinsille. Hopkins Hollandille. Holland kolmoseen ja Holland laittaa siinä kolmosen sisään pelitasoihin, kun 31,6 sekuntia aikaa jäljellä. Melkoinen herkkupala on käynnissä kyllä lauantai-iltana täällä Salohallissa ja teille Elisa Viihdesportilla. Vilpas PC Nokia 31,6 sekuntia jäljellä. Tilanne 72-72.